Ensi lumi ei suostunut tarttumaan maan pintaan. Se leijaili taivaalta rauhassa ja hiutaleet tanssivat maata kohti kuin ylensyöneet untuvaiset perhoset. Jos katsoi ylöspäin, niin saattoi aivan helposti unohtaa märän maan jalkojen ja tassujen alla. Allu osasi katsoa ylöspäin. Se päästi ääniä ja loikki sinne tänne metsästäen hiutaleita kielellään. Ellu sen sijaan katsoi alaspäin ja näki vain ankean mustan maan ja loskan. Typerä keli, ei huvita yhtään mikään, ei tunnu edes joululta, puuskahti Ellu usein kotiin tullessaan. Emme Allun kanssa oikeastaan tarkalleen tienneet, mitä Ellu teki työkseen, mutta jotenkin meistä oli ihan viime aikoina tuntunut siltä, että sen täytyi liittyä jotenkin viattomien kiduttamiseen ja mahdollisesti pahuuden kätyreinä toimivien koneiden kanssa taistelemiseen. Meistä tuntui hyvin vahvasti siltä, että Ellu ei ollut työpaikalla viime aikoina ollut yhtään hilpeämmän näköinen kuin kotonakaan. Yhtenä päivänä Ellu oli jälleen lähdössä töihin ja Allu istuskeli eteisessä katselemassa. Ellu kääntyi ympäri ja sanoi Allulle: "Olen pahoillani, että olen näin huonolla tuulella koko ajan, mutta en nyt pääse yhtään joulutunnelmiin, kun maa on ihan musta, enkä ole ehtinyt hankkia mitään jouluasioita. En laittaa ruokaa enkä koristella. Allu, olen pahoillani, mutta minusta tuntuu, että tänä vuonna joulu jää välistä." Sitten hän lähti töihin yhtä lannistuneena kuin jo monena päivänä. Olimme aika järkyttyneitä asiasta. Onko tuo meidän Ellu? Hän, joka on yleisessä joulun rasittavin tonttu. Hän, joka kaivaa hiippalakit, kimalteet ja epilepsiaa aiheuttavat jouluvalot varastosta jo lokakuussa. Ellu oli aina se, joka laittoi joulun pystyyn meille muille. Ja nyt hän näytti niin pitkää naamaa, että kengänpohjaan tarttunut koiran kakkakin keskimäärin hilpeämpi näky. Allu katseli sulkeutunutta ovea kaikessa hiljaisuudessa, ja minä kuuntelin hänen aivojensa hitaanpuoleista raksutusta. Raks, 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 ja sitten välähti. Allu pyörähti ympäri ja huudahti haha ja jihu sekä jotain siltä väliltä. Nyt sen keksin, hän sanoi hahaan ja jihuun päälle. Me emme odota, että Ellu löytää sisäisen jouluhenkeensä. Me laitamme joulun hänelle. Hienoa, ajattelin. Ehkä tämä ei olekaan niin tylsä päivä sittenkään. Ja sinä autat, Allu puuskahti. Me neuvottelimme, hän uhkaili, ja pääsimme sopuun. Hän löysi herkän kohtani ja lupasin auttaa häntä, kunhan hän vain ei ilmiantaisi minua seuraavan kerran, kun vetäydyn päiväunille Ellun vaatekaappiin. Mitäpä tuosta? Pehvalleenhan koko yritys menisi kuitenkin, ja Alluhan siitä kärsisi, ja hänen murtumisensa katseleminen on aina yhtä viihdyttävää. Voinen siirtää tuonnemmaksi päivän varalle tekemiäni tärkeitä suunnitelmia. Ihan ensin me hoitelemme ruotuun Ellun pakkomielteen valkoiseen jouluun, Allu ilmoitti. Ja niin me todellakin teimme. En osaa edes laskea niin moneen kuin mitä me pistelimme hengiltä untuvatyynyjä, vanupeittoja ja muutamat parhaat päivänsä nähneitä pehmoeläimiä. Rankan raatelu- et ravistelutyön tuloksena eteisen pintoja kuorutti kaunis valkea pehnyt kerros. Sitten jouluateria. Ellulle on hankittava vain parasta. Olin oikeastaan ajatellut säästellä myöhemmän nautinnon varalle sitä hitaasti kypsyttämääni luukasaa, mutta hyvän tarkoituksen vuoksi uskon voivani taipua poikkeukseen, Allu ilmoitti ylpeänä. Lukuisten ylisanojen siivittämä koira johdatti minut räntäiselle takapihalle herukkapensaiden väliin ja alkoi loska lentäen kaivaa. Kaivannon pohjalta nousi esiin kasa haisevia, homeisia, puolimätiä luita. Ehdottomasti jotain sellaista, mikä oli maahan joutunut kesäkuun puolella ja olisi puolestani saanut maatua siellä vielä ainakin seuraavaan heinäkuuhun asti. Mutta suurella ylpeydellä, kuola valuen, Allu esitteli ruoka-aarteensa minulle. Mikäpä minä olin sanomaan, makuunsa kullakin. Sitten joulupuu. Ilman sitä ei ole koskaan joulu tullut. Allu patsasteli hetken ympäriinsä pihamaalle ja alkoi sitten raivolla repiä jotain puolikuollutta oksan tynkää.
Se piti otteensa maasta sitkeästi niin kauan, ettei siitä ollut juuri mitään jäljellä, kun Allu sai sen vihdoin irti. Allu oli urotyön jälkeen pakko vielä heitellä ja ravistella risuressukkaa pitkin pihaa. Se ei näyttänyt tarpeelliselta, mutta luullakseni se oli jotain, mitä luetellaan koirien maailmassa kategorian hauskaa. Sitten joulukoristeet! Ja me todella käytimme luovuuttamme koristeiden haalimiseen, sen voin kertoa. Me keräsimme ja kokosimme kaikkea sellaista, mikä oli Allun mielestä kaunista. Eli esimerkiksi vanha hansikas, haljennut sählypallo, kolhiintuneita säilyketölkkejä ja suurimpana elementtinä puoliksi ruohon sisään kesän aikana jäänyt mansikkaverkko. Se muistutti Allua kuulemma vihreän pehmeästä niityn rinteistä, jolla hän oli Ellun kanssa heinäkuussa makoillut ja katsellut ohi kiitävää taivaankarjaa. Me asettelimme kaiken näyttävästi eteiseen Allun ohjeiden mukaan. Hän kävi suorastaan ärsyttäväksi hykerrellessään innosta suunnitelmaamme kohtaan. Sen sijaan, että Allu olisi normaaliin tapaansa hiihtänyt eteenpäin varpaankynnet lattiaa laahaten, hän tanssahteli ja pomppi, kieli vasemmasta suupielestä retkottaen. Ei tanssahtelu sujunut kovin sulokkaasti tietenkään, mutta toisaalta minähän vertaan häntä kissoihin, joten vertailu ei ole pätevä eikä reilu. Aika meni nopeasti. Me hädintuskin saimme kaikki järjestelyt tehtyä, kun Ellun avainten kilinä jo kantautui ulko-ovelta. Allu asettui oven läheisyyteen. Hän tukki tassuilla suunsa, jottei paljastaisi intoaan hihittämällä. Ellu avasi oven. Allu kipristyi innosta. Ellu katseli koko komeutta ja leuka valahti alaspäin. Silmät suurenivat valtaviksi lautasiksi ja laukku putosi Ellun kädestä. Allun haha ja jihu sai seurakseen riemastuneen tadaa! Ja sitten myrsky nousi niin nopeasti, että vertauskuvallisesti laivamme upposivat ennen kuin kapteeni ehti ankkuria sanoa. Ellu näytti nousevan sisältäpäin ja ojentuvan kuin sätkynukke, jonka lankoja kiskotaan ja nypitään mielivaltaisesti. Hän alkoi huutaa ja elämöi kuin seonnut karhuemo. Erotin karjumisesta sellaisia lauseita kuten Peevelin eläin, mitä sinä olet täällä sotkenut? Minulla menee viikko tämän siivoamiseen, ihan kun en olisi tarpeeksi väsynyt muutenkin ja nyt vielä tämä. Ellu ärjyi peräsuoli pitkänä ja Allun keltainen naama venähti järkytyksestä kuin hidastetussa elokuvassa. Allu oli aivan vilpittömästi halunnut ilahduttaa Ellua, ja nyt Ellu kiljui sille ihan mielipuolisena. Eikä siinäkään tarpeeksi, mutta elämöinnin päätteeksi Ellu vielä potkaisi Allun pihalle, pois tieltä, siksi aika kun hän siivoaa sotkun pois. Näin ikkunasta, miten Allu katseli ikkunoihin päin häntä roikkuen ja hartiat lysyssä. Sitten se hipsutteli nurkan taakse. Minä vakuutan, ettei minua liikuta hippuakaan jonkun koiran paha mieli. Ei sitten atomin kokoista hiukkastakaan. Mutta olinhan oltu itse projektissa vähintään assistenttina, joten totta kai minun täytyi seistä tekojemme takana. Astelin Ellun eteen ja rykäisin hienovaraisesti. Sitten otin sen ilmeen, tiedättehän, sen ilmeen, kun kissa katsoo suoraan silmiin syvältä kulmiensa alta ja näyttää jähmettyneen paheksuntaansa. Ellu puuskutti vieläkin kiukusta järjestämäämme joulukuvailman keskellä, mutta paheksuva katseeni sai hänet selvästi heräämään hieman. Huokaisin syvään ja jatkoin piinaavaa tuijottamistani. Minä osaisin myös puhua Ellulle aivan kuten Allukin osaa, mutta vielä ei ole tullut mitään niin tärkeää sanottavaa mieleen, että olisin sanojani Ellu tuhlannut. Eikä tarvinnut sitä vaivaa nähdä nytkään. Katsoin Ellua hiljaa alta kulmien ja annoin sitten katseeni kiertää pitkin eteistä. Sitten katsoin taas Ellua. Totta kai Ellu mureni kuin piparkakku katseeni alla ja alkoi nähdä kaiken sillä tavalla, kuten Allu oli tarkoittanut. Ellun silmien alla revityt tyynyt vanutuppoineen muuttuivat valkeaksi lumipeitteeksi.
Pöydällä nököttävä roskilla kuorutettu risu muuttui rakkaudella koristelluksi joulupuuksi. Pöydällä ei lojunutkaan kasa haisevia luita, vaan Ellu ymmärsi, että siinä on Allun pitkään piilottelema kallis aarre. Aarre, johon hän ei koskisi pitkällä tikullakaan ja hajukaan ei varmaan lähtisi viikossa. Mutta aarre silti. Allulle kallisarvoinen. Mansikkaverkkokin tosiaan näytti hieman kesäiselle niittyrinteelle. Moi hyvänen aika. Ellu huokaisi ja lompsutti ulos. Siellä hän kuului huutelevan hämärään ja pyytelevän anteeksi. Jos minä olisin ollut Allu, olisin taatusti pysynyt piilossa kauemmin ja antanut Ellun kieriskellä tuskissaan pitempään. Mutta Allu nyt on vain koira. Koirilla ei ole oman arvon tuntoa. Niiltä pyytää vähän anteeksi ne idiot, tarkoitan siis ne hyvän tahtoiset siis olennot. Onpas tämä nyt vaikeaa. Antavat anteeksi suitsukkelaan. Ellu istui kuistille ja halasi Allua pitkään. Anteeksi, rakas koiraseni. Minä olen ollut aika tomppeli. Minua väsytti ja ärsytti niin paljon, etten tajunnut yhtään, miten hienon joulun olit minulle järjestänyt. Huusin sinulle vain siksi, ettei minulla ole laisinkaan aivotoimintaa. Saat tietenkin anteeksi, sanoi Allu hyvillään. Tapahtui hassu juttu. Juu, suorastaan jouluinen ihme. Mutta tämä episodi sai Ellun nauramaan pitkästä aikaa. Hänen kireät hartiansa rentoutuivat ja silmiin kihosi naurun kyyneleet, kun hän hytkyen kuunteli Allun selostusta päivän puuhistamme. Se, että sotkimme eteisen aivan järkyttävään kuntoon, kai tekin sen näitte. Ellulla meni 2 päivää siivota se, minkä me sotkimme päivässä. Herätti Ellun uinuneen joulumielen. Siivoamisen keskellä Ellu alkoi heitellä vanutuppoja ilmaan ja Allu napsi niitä kiinni ja Tappo ravisteli. Koirat innoissaan. Ellu nauroi, että ei ole lunta maassa, mutta onneksi eteisessä voi pelata vanutupposotaa. Ellu tajusi äkisti, ettei joulumieleen tarvita mitään tiettyjä asioita. Riittää, että raivoaa, saa anteeksi, nauraa ja hassuttelee ja tuulettaa huolellisesti. Muutaman päivän päästä satoi taas lunta ja sillä kertaa se jäi maahan. Oikein hyvää joulua kaikille, toivottaa Elksi.